Koiramessuilla lanseerataan uutuuksia. Mira, moikka! Monet tuntee teidän nämä Berry OMG-kapselit, jotka on marjoihin perustuviaksi. Niin. Joo, ne on marjaöljyihin ja niiden terveysvaikutuksiin perustuvia. Kapselituotteissa meillä on 3 erilaista tuotetta ja ne on tarkoitettu koirille ja myöskin sopii kissoille. Eli siellä on tämmöinen Silk & Shine-tuote, jossa on mustaherukan siemenöljyä ja tyrniöljyä. Ja se on erittäin hyvä, jos on kuiva, kutiseva iho tai jopa niin kuin atooppisen koiran ihon hyvinvointiin tarkoitettu tuote. Erinomainen semmoisen. Sitten meillä on tyrniöljypohjainen tuote. Testattiin sitä yli 100 suomalaisella koiralla kuiviin, halkeileviin anturoihin ja sitten vuotaviin kuiviin silmiin. Ja me saatiin siitä niin kuin erittäin hyvät tulokset. No sitten 3. tuote on puolukan siemenöljystä tehty. Siinä on runsaasti välttämättömiä rasvahappoja, eli omega-3, omega-6 rasvahappoja, jotka on niin kuin kasvipohjaisia. Ja sen lisäksi, koska nämä kaikki meidän öljyt valmistetaan ylikriittisellä hiilidioksidiuuttomenetelmällä, niin me saadaan erittäin hyvälaatuiset puhtaat öljyt ja siellä kaikki nämä tehoaineet, antioksidantit ja muut, mitkä näissä öljyissä luonnoistaan on, ne säilyy aktiivisessa muodossa. Mitä koirien hyvinvointiin olette jälleen keksineet jotain uutta? Joo, siis täällä messuilla me lanseerataan nytten uusi koirien turkin hyvinvointi- ja turkinhoitosarja. Ja siinä meillä on 3 shampoota ja sitten 1 hoitosuihke. Ne on kaikki sertifioitua luonnonkosmetiikkaa. Ja meillä on itse asiassa ensimmäisenä maailmassa tällainen ICADA luonnonkosmetiikkasertifikaatti tämmöiselle lemmikkituotesarjalle. Ja siellä on show shampoo, sitten siellä on active shampoo ja sitten sensitive shampoo. Et nämä tuotteet todellakin valmistetaan Suomessa ja ne on myös kehitetty Suomessa. Ja se, mikä niissä on mun mielestä erityisen spesiaalia, on se, että ne nimenomaan puhdistaa sen turkin, ne puhdistaa sen karvan, mutta ne ei poista sitä ihon luontaista suojakerrosta, sitä rasvakerrosta. Ja sehän on sille koiran ihon hyvinvoinnille niin kuin erittäin tärkeä asia. Sitten sen lisäksi niissä on tosi sellaiset miedot, ihanat luonnonläheiset tuoksut. Ne ei ärsytä sitä koiran omaa niin kuin herkkää aistimaailmaa, mutta sitten ne sopii myöskin niin kuin herkimmälle meille ihmisille, koska on paljon sellaisia ihmisiäkin, jotka ei enää niin kuin tykkää semmoista voimakkaista hajuista tai tuoksuista. Show shampoo on tarkoitettu tällaisille fiineille, vähän niin kuin näyttelykoirillekin. Se antaa kiiltoa, se hoitaa myöskin. No sitten meillä on Active-tuote, joka on sitten tällaisille ehkä mutamonstereille suunnattu. Ja se on näistä meidän shampoista kaikkein pesevin, mutta siitä huolimatta erittäin hellävarainen. Ja sitten 3. vaihtoehtona sitten tällainen Sensitive, joka on sitten niille ihan kaikkein herkimmille, se on se kaikkein miedoin. Ja sitten meillä on sitten vielä sellainen tosi monikäyttöinen hoitosuihke, jota voi käyttää vähän niin kuin hoitoaineen tapaan, niin kuin pesun jälkeen. Mutta sitten sitä voi käyttää myöskin pesujen välillä. Mistä nämä tuotteet löytyy? No tuotteita löytyy, varsinkin noita meidän kapselituotteita, niin löytyy tietysti meidän omasta verkkokaupasta ja sitten myöskin useilta jälleenmyyjiltä, myös apteekeista. Ja nyt sitten nämä ihan uudet tuotteet toistaiseksi vaan meidän verkkokaupasta, mutta tässä pikkuhiljaa niin se kyllä sitten jakeluun tulee muillekin noille toimijoille.